Joo, 20. päivä joulukuuta 23 sepelin levitystä. Yksi säkki täydennyksenä. Näin oli mistä alkuviikon mahdollinen vesisade kautta kulkijat liikuttaneet, niin nyt tässä ei pitäisi näihin pisteille, missä tuntui uudestaan tullut liukkautta. Joko alkuviikon nämä muutamat lämpöiset päivät sulatti ja kellutti pois, mutta kyllä tämä savimurske on parempaa. Tämä on testattu nyt tämmöisillä liukkailla lapikkailla ja tuohon vielä heitän, missä on tuommoista sulanutta vetikköä, niin kanssa semmoisiin vaarallisiin kohtiin tämmöistä. Tähän loppuosalle voi olla, että menee vielä toinen säkki, mutta tämä alkuosa meni säkillinen ja tämä on nyt testattu teputelle. Tässä on niinku kulkuväyliä myöten heitetty autolle asti, että tähän ei pitäisi niinku vetää lojot. Nyt on testattu. Talonmiespalvelu@gmail.com jatkaa. Heitetään varmuuden vuoksi vielä tuonne loppuosaan yksi säkki, katsellaan. Yhteydenotot talonmiespalvelu@gmail.com, se on moro.